Tervepä terve taas kaikki. Se on taas Päädis täällä ja nyt jatketaan meidän Minecraft-maailmaa. Ja mä kerron jo tässä vaiheessa, että yksi juttu, mitä mä oon tehnyt out of the camera, en mä tiedä. Siinä on varmaan joku hieno sana, mitä kannattaisi käyttää. Miksi mä menin tänne, tätä ei saisi käyttää enää, hups. Niin, olen tehnyt. Ja sitten toinen juttu, mä nyt käytän eri teksturepäkkiä. Mä tajusin, kun mä katsoin mun vanhoja videoita vähän tossa sivusilmällä, että hetkinen, mulla oli aika hieno päkki silloin joskus, toi muuten unohtu vaihtaa. Esimerkiksi nämä miakat ja hakut on nyt, tosin nämä mä muokkasin niinku ihan vartavasti, nämä on nyt oikeastaan onko kaikki erinäköisiä. No tehdään meille mallikappale, niin näette, että olen tehnyt muutoksia. Eli käytännössä mikä tää päkki on nyt sitten, niin tää on niinku yhdistelmä sitä mun simple packia, mikä mulla oli joskus silloin kauan sitten. Ei kun hetkinen, se olikin more better default pack. Ja tää on simple pack, mitä mä nyt äsken käytin. No niin, esimerkiksi nämä nyt, niin huomaatte, niin nämä on aika erinäköisiä nämä puuhärdellit systeemit, mitä nämä on esineet. Ja tota noin, voisinko mä mitään muuta enää näyttää? Tietysti kiven mä voisin kans tehdä. No kirves näyttää tolta. Tarviiks mun edes tehdä niitä? Tossa näkyy kirves tolleen, voidaan verrata sitä tohon. Se on tota noin, vähän kulmikkaampi sen takia, koska siinä on noita palikoita, eikä mitään tollaista hienoa rautaa, mistä voi muotoilla jotain hienompaa. Noin unohtu tehdä. Sitten tässä on hakku. Se on vähän erilainen, nyt mulla on vaan timanttihakku, mut noin. Se on tommonen vähän niinku isorakenteisempi. Teiks mä muuten tohon mitään muokkauksia? En tehnyt. Mä unohdin muutaman asian näin, hups. Mutta nyt, mitä mä siis, niin mä lähetän tästä polkua pitkin. Ja mistä täältä ulos pitäisi oikeasti mennä. Tähän pitää tehdä polku. Me mennään nyt meidän NS-rakentuvalle farmille. Ja todellakin tästä jo olen. Tässä on tämmönen tyhjä aukko. Tästä on ottanut, tossa näkyykin puun reikä. Tästä lähti kolme puuta pois ja tässä lähtee varmaan toi ja toi ja toi ainakin. Ja sitten tulee aita ja näyttää vähän erilaiselta tää paikka. Odotas päästäks. Ai, tuolta tulee koko ajan noita zombeja. Ei välitetä siitä. Lähetäs kahtele tätä täältä yläkulmasta. Siinä on nämä possulla ja lehmällä tiukat paikat niin sanotusti. Lehmänkin tekstuuri on erilainen. Jos nyt katsotte niitä vanhoja videoja, niin mä oon käyttänyt tätä lehmän tekstuuria aikaisemmin. Mitä mä oikeastaan tein oli, että copypaste ja tein uuden päkin. Koska mun mielestä tää on hieno, tää lehmän tekstuuri. Sit joskus ehkä huomataan, että mun koiran tekstuurikin on erilainen. Oikeastaan mä muutin sen nyt äsken. Se ei oo samanlainen kuin kummassakaan niissä päkeissä. Mä halusin sen just sellaiseksi, mikä se nyt on. Joo, mut tosiaankin tässä on näitä lehmiä. Tää aluehan on se sama alue, mistä mä viime jaksossako aloin ottaa niitä puita pois. Ja mitä mä tälle on tehnyt? Niin mä tosiaankin oon vaan ajanut kaikki puut tältä alueelta pois. Sitten kun tässä oli tää pieni lampi, osoittautui, että se jatkuu myös tonne. Niin mä kaivoin sen näkyviin, vähän tasoittelin reunoja. Ja sitten mä tasoittelin myös maata vähän, se esimerkiksi toi koko korotus tosta on mun rakentamaa ja tosta osa. Ja ennen tätä projektia tosiaankin mä keräsin ympäriltä, tuolla oli ihan törkeästi lehmiä, siellä on nämä vieläkin osa. Keräsin kaikki lehmät tänne, niitä oli ehkä oikeasti 20-30 lehmää, mitkä mä löysin ihan vaan tästä ympäristöstä ympäriltä. Ja sit mä annoin niille vehnät kaikille, ei älkää tulko tänne. Vehnät kaikille ja ne lisääntys. Siinä niitä oli yksi semmonen iso kasa täällä. Mut ei mulla silloin ollut mitään aitaa ja toi puoli oli ihan valmistumaton vielä. Niin kun mä tein sitä, niin nämä lehmät meni ihan joka paikkaan, yllätys. Ne lähti kävelee. Tuolla on vielä näemmä ehkä muutama ja toikin on varmaan meidän lehmiä. Ja sit tuolla kaukanakin oli yksi lehmä, joka vaelteli tuolla. Sit toi ranta oli täynnä tuolta asti niinku. Ja sitten muutama lehmä oli tuolla toisella puolella. En mä tiedä oliko se mun lehmiä, mut yksi oli siinä vedessä keskellä sillain, että just menossa sinne suuntaan. Joo, mut sit tosiaankin mä keräsin kaikki lehmät tänne. Ja samalla breedasin ne ja nyt niitä tuli tämän verran. Tän ideahan oli tulla pelloksi. Ja nyt kun mä keräsin tänne nää lehmän, niin mä en tiedä
En tiedä, miten tähän pitäisi nyt reagoida kautta, mitä tässä pitäisi tehdä seuraavaksi. Mutta mä ajattelin, että jos tähän silti pistäisi viljaa, niin kuin jättäisi nämä kohdat niin kuin viljattomiksi. Koska kun ne kävelee täältä, niin ne anyway rikkoo ne. Se voisi näyttääkin hauskalta, kun nämä kävelee siellä viljan säässä. Meillä on vain yksi pieni ongelma tässä, ja se pikku ongelma muodostuu siitä, että meillä ei ole siemeniä kuin ehkä 20 osaan tästä pellosta. Eli tästä tulee moniosainen projekti, joka jatkuu monien jaksojen yli. Nyt mä en tehnyt sitä kuokkaa. Ja sit kun meillä on tässä tää lampi, tää on ihan maailman kätevin juttu, koska nyt me voidaan ottaa tästä suoraan tuota vettä. Jos aloitetaan täältä päädystä, kun tän oikeastaan, tai no joo, tuolta päädystä kannattaisi aloittaa, koska siellä on enemmän tasasta, mutta me aloitetaan täältä sen takia, koska tää on lähempää meidän kotiin. Ai, mutta nyt mä tein väärin. Tähän ei pitänyt pistää. Tapanne. Tapa se. Kill it. It shall not live. Tää on muuten, nyt tässä tulee niinku huomattu, että kuin oikeesti pitkälle toi vesi kantaa. Siis kun sä voit vetää sen tollaan tonne ihan kauas asti. Pitäis ekaks vetää tää aita vähän sisäänpäin ennen kuin tehdään tää tosta sitten joo. Nyt täällä on vähän näitä lehmiä tässä edessä, sori. Oho, hups. Hups, mä tappoin taas lapiolla. Mun lapio on niinku tappokone. Mä tapan lapiolla enemmän lehmiä ja lampaita, kun mä tapan millään miakalla. Tää on myös hyvä, että pistää niinku koko pellon ekaks tolleen niinku istutetuks. Niin sit huomaa, että jos joistain kohtia se alkaa katoa se istutus. Koska muuten katoo myös viljat ja sit se ei oo kivaa. Ei oo kivaa. Tohon voi pistää. Mut me ei käyty hakemassa sitä vettä. Kattokaa muuten tota aurinkoa. Eiks ookin hieno? Ei todellakaan ole hieno. Ei todellakaan. Se on ihan järjettömän suuri. Se oikee on joku niinku tonkukonne tyyli. Mä aion pienentää tota rajusti. Koska toi ei vaan näytä hyvältä mun mielestä. Joo ja tosiaan mä tän matkalla mun piti etsiä tota yksi lammas, että mä saan ton toisen pedin tänne. Ja sit huomasin, että ai niin, lampaathan seuraa kans viljaa ja niin meillä on meillä yksi lammas täällä myös. Että et tiennyt lammas mihin ryhdyit, kun annoit minulle pillas. Niin. Joo, ja hei, kattokas toi. Kuka muistaa ton? Toi on ihan törkeä siisti näköinen mun mielestä. Ylipäätänsä tommonen, missä on niinku luu. Itehän mä oon nää kaikki tekstuurit periaatteessa tehnyt. Jotkut on niinku vaan väritettyjä versioi. Esimerkiksi kaikki malmit on nyt, mä vaihoin niihin vanhoihin, jotka on siis originaaleja, minkä värit on tehostettu ja paranneltu. Esimerkiksi rauta on nyt oikeesti semmoista raudan valkosta kiiltävää, eikä semmoista ihme laimeen näköistä, semmoista vaaleanpunaista mössöä. Mä en tykännyt sit yhtään. Mä oon alkanut perunoita syömään, koska perunat on tosi, mulla on niitä paljon. Ja viljaa nyt ei saisi enää käyttää, koska nyt mä tarvin kaiken viljan näihin lehmiin. Et ei oo enää leipäruokaa. Ei oo pullaa. Mutta toi on maksimissa tuolla ja nyt me ollaan vähän, ei ollakaan maksimissa täällä. Tossa menee vasta maksimiraja. No nyt ärsyttää, tässä on kaksi. Kaksi mitkä tarvii kastelua. Mitä mä teen? Ahaa! Keksinepäs! Pistetään siihen maata, niin sit se näyttää paremmalta. Mä siis mietin, että kiinnostaako teitä nähdä sitä, kun mä ajan puuta ja muovaan maastoa. Ja mä päädyin siihen tulokseen, että ei teitä varmaan kiinnosta sellainen. Että se on vähän turhaa teille näyttää sellaista kauheat maanmuutosprosessia, mihin menee monta tuntia. Niin kuin myös kävi, se oli aika sellaista yksitoikkoista tylsää. Ainut hauska, mikä oli siinä, kun hain niitä lehmiä ja ne ei suostunut oikein tulemaan iisisti. Mut en mä sit tiedä, olisiko teitä kiinnostanut nähdä vähän enemmän prosessia vai ei. Te voitte sitten sanoa minulle suoraan päin naamaa kommenteissa, että olipas tyhmästi tehty, haluan nähdä, kun sinä kaadat puita. Noin, eli nyt tää koko ulkoreuna on aika lailla hoidettu. Sit voitais alkaa tätä seuraavaa kerrosta hoidelmaa. Tää on nyt vähän huonosti konstruktoitu tää koko paikka, mä huomaan. Mut jos me pistetään tohon vaikka vesipisara. Sitten tehdään siihen tämmönen alue. Tästä alkaa tämän puolen pelto. Et se tohon ei ala kyllä yhtään mitään.
No se voi mennä vaikka tohon aitaan kiinni, ei sen niin väliä oo. Hetkinen nyt! Hetkinen, sanoi Putkinen. Mitä he... Miten se tänne asti ylettyy? Vai vaikuttaaks tää tänne? Nyt en enää ymmärrä elämää. En ymmärrä elämän tarkoitusta taas. No, vedetään tässä niin sit ja katsotaan tarkat rajat meidän vesillä. Ihan turha pistää niitä vesipistejä sit sinne, jos niitä ei edes tarvita. Yhtäkkiä tää onkin joku maalähde tai koko paikka. Okei, eli selittämättömistä syistä toi on kaiken takana ilmeisesti, koska tähän tulee nätti rinkula tähän kohtaan. Mut ei välitetä siitä, vaan pistetään kumminkin tohon vaikka vesipiste. Tää mun koko pelto ei oo valaistu. Oikeastaan ei yhtään valaistu, mikä tekee tästä vähän riskialttiin erinäisille olioille. Mistä olioista puheen ollen, niin tuli myös mieleen, että kattokaa mun tappolaskuria. Jee! Uipii, se meni yli 300. Huomasin, että jos creeperin tappaa niin, että räjäyttää sen, niin se lisää laskurin pisteitä. Kertaa kaksi. Et semmonen niinku hups tapahtu, vois sanoa näin. Tarkoituksella en ois sitä kyllä niinku ylittänyt sitä rajaa, mä oisin halunnut sen videolla mieluummin, mut... No can do, no can do. Mitä jos? Mä teenkin näin. Mä huijaankin pikkasen. Koska kai se tuolta toimii anyway. Nyt mä voin pistää tohon. Joo, toimii. Loistavaa. Siis nää välillä pongahtelee niinku kuiviksi nää tietyt kohdat. Mä en nyt ymmärrä, että miksi. Niin mä en ymmärrä, miten nää on mä... Häh? Miten se yltää tonne asti? 5. Yltääks ne 5 yli? Hetkinen nyt. Hetkinen, nyt olen confused. Siis mikä ton veden kantama on nyt oikeesti? Mikä... Siis voisko joku kertoa mulle, mikä sen kantama in a real life on oikeesti? Siis tää on 5 päässä tasan nää. Ihan anteeks vaan, nää on 5 päässä. Eikä 4 päässä. Et kantaaks 5 yli? En... Eihän mun olisi tarvinnut pistää läheskään näin paljon. Mähän voisin poistaa nää kaikki. En ymmärrä. Ymmärrä, en ymmärrä. Noin, nyt meillä on sämpläyskappale. Ja täällä ainakin näyttäisi, että nää ei rupea kasvaa nää 5 takana olevat täällä. Vai pitäis meidän täyttää tää koko paikka, että ne alkaa kasvaa? Ei, tää ei niinku toimi nyt, hei. Tää ei oikeesti toimi. Ja mitäs tää nyt on? Just äsken sä toimit tuolla. Siis tuolla toimit. Kato sun kaveri. Kato sun kaveri tuolla. Kato, sä toimit ihan hienosti. Vai onks tuolla maan alla jotain lähteitä ja sit sä huomaa ne? Vai onks se vaan tuurista kiinni, että jos ne sattuu ehtiin kastumaan, että... Näissä jokaisessa palassa on niinku joku kerroin. Mitä kauempaa. Et periaatteessa jos mä pistän tänne jonnekin tähän, niin sen kerroin joku 1 miljoonasta, mutta se saattaa kastua ton voimasta. No miten tää pelin logiikka toimii? Mut tossa on niinku 4. Eli mä oon oikeassa. Mut oikeus ei nyt toimi. Oikeus ei toteudu. Mehän voidaan tehdä kikakakkonen tännekin. Näin. Näin, hyvä. Kukaan ei saa tietää, että siellä on salainen kikakakkonen. En mä sit tiedä, että oliks tässä niinku kuin paljon järkeä kuvata niinku tätä kuokkailua. Koska ei tässäkään varmaan mitään niinku kauhean nähtävää verrattuna tähän itse rakennusprosessiin. Ainakaan mä en ollut niinku... Semmonen on taas vähän tyhmää, että no niin, kaverit, kattokaas. Mä oon rakentunut ihan kaiken valmiiksi, koko maailma on valmis. Sit mä esittelen teille kaiken ja sit se oli, no niin, nyt tätä ei tarvi enää ikinä pelata, kun te ootte nähdessä. Et kai siinä rakennuksessa on niinku se vähän niinku let's play tai pelataan sarjojen idea, että siinä niinku näkee, kun toinen pelaa sitä peliä. Et en mä tiedä. Jakakaa mielipiteenne, jos teillä on mielipiteitä tästä asiasta. Kuuntelen niitä mielellään. Nyt pitää katsoa, että tää kastuu, tää yksi tässä näin. Tää kaveri. Tää kaveri tässä näin kastuu. Hei! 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 No niin. Tulihan se sieltä. Ne hyppää tuolta sen perhana. Älkää hypätkö ylhäältä. Toi auringonlasku on kyllä hieno. Sitä ei kyllä voi kiistää. Periaatteessa sänky voisi nousta sängystä. Anna mulle sänky. Heitä vaikka kirves pois. Näin, niin sit voi aina ihailla auringonlaskua. Mun pitäisi sinne kotiinkin miettiä joku... Tollanen
hieno paikka auringonlaskun katsomisella. Pistä peti jotenkin sillä lailla. Siis tää sama tyyppi. Hyppää alas, sit se kipee ylös, sit se hyppää alas, sit se kipee ylös. Siis mitä ihmettä? Lehmät! Ei näin. Mun farmille ei nyt valitettavasti... Mä en oo ainakaan miettinyt mitään, että tänne tulisi mitään hienoa farmhousea. Niinku taloa. Tietysti jos oikein halutaan, niin voidaan kyllä sitten tehdä sellainen, jos näin, mutta... Mut en mä ajatellut tehdä sitä, koska meidän oma talo on kumminkin noin lähellä. Mä ymmärtäisin, jos se olisi niinku... Tai tää maatila olisi jotenkin tosi kaukaan, että... Olisi järkevää, että täällä olisi joku talo. Tosin tietty, että pitähän sit, jos tää on näin iso, niin kyllä... Meneeköhän tässä yli päivä? Niinku harvestoida tää koko paikka, plus sit lisäännyttää noin lehmät. Koska sitten tää vaatis nukkumapaikan, ja tää niinku... Sänky, joka on keskellä, ei mitään, on vähän huono. Okei, no täällä on vesipiste. Vaikuttaako se ylöspäin? Olen kiinnostunut. Vaikuta. Ole vaikuttava. Mä meen kattelen tänne jonnekin toiselle puolelle siksi aikaa. Oi katsos. Täällä näemme luontoilmiön. Lehmä. Se oli erittäin kiinnostava. Se oli osa luontodokumenttiprojektia. Lehmän luonto. Okei, no tolla ei ainakaan mennyt hyvin. Eli se vaikuttaa alaspäin, mutta se ei vaikuta ylöspäin. Ehkä sen takia, että tää vesi vaikuttaa myös tossa alla olevan blokkiin, ja se vaikuttaa sinne noihin. Voi vitsi. En edes tiedä. Niin, ja seuraavaksi. Mitä mulle tuli tosta mieleen? Tossa äsken, niin mehän voidaan ihan hyvin tehdä stealth-cast. En mä rupea tekemään. Ja nyt puoli tuntia myöhemmin, täällä on siis sivuilla paljon vähemmän juttuja. Oikeastaan täällä sivulla ei oo yhtään mitään vesipistejä. Ihan hyvä idea oli. Tuli vaan vähän myöhässä, niin piti tehdä koko juttu uudestaan. Ei ole kivaa. Nyt täytyy kyllä sanoa, että toi näyttää muuten toi vuori aika siistiltä. Yöaikaan, kun siellä on ne kaikki valot. Olipas hyvä idea pistää sinne valoja. Ai kappas, zombi. Jälleen. Onpas yllättävää. Ai kappas, se palaa. On päivä. Onpas yllättävää sekin. Voitais mennä itse asiassa tutkimaan, mikä sen... Tai mikä on zombien lähtöpiste. Täällä on meidän luola jossain. Is this too spooky for me? Onks mä käynyt täällä aikaisemmin? Näyttää vähän tutulta. Kautta ei täällä ole mitään muuta kuin pimeä paikka, mihin ne voi spawnata. Varsinkin yöaikaa, kun on vielä pimeämpää. No, eipä ole enää pimeä paikkaa. Nyt tää on aika valosa ja mukava. Tänne voisi perustaa vaikka pikkutalon. Mistä muualle ne voi tulla? Ei täällä ole muita luolia. Paitsi tietysti sit tässä on tää pikkuluola tässä vieressä. Kun toi äsken oli semmonen semi-iso, niin tää on se pieni pikkunen. Hetkinen. Kuulin slaimin. Se on meidän erittäin hyvä juttu, se slaimi. Nyt se on joko ihan mun alla tai ihan mun päällä. Mä veikkaan, että se on ihan mun alla. Siellä on luola, indeed. Oh! Hetkinen. Se on mun vieressä. Oho! Se oli tommonen pikkunen ihana söpöliini. Voi vitsi, toi ääni on kyllä tosi kova. Siellähän se on. No niin, hyvä. Löydettiin tää aika nopeasti. Joo. Että sellainen käynti, hyvä. Loistavaa. Lähdetään pois. Ja sitten aletaan pistää näitä siemeniä. Aloitetaan täältä nurkasta, täältä näin ja... Aloitetaanko ihan, pistetään tästä näin tää reuna täyteen. Pistetään ihan vaan tästä järjestyksessä tässä linjassa. Niin näitä siemeniä yksi rivi kerrallaan. Saadaan ehkä vielä tää rivi just. Hyvä. Noin, noin 20 osa tai pienempi osa saatiin valmiiksi. Loistavaa, täydellistä. Eli otetaan tästä nää pois. Tehdään tähän vaikka semmonen pikku nurkkaus, missä ne on. Kun tässä ei oo muutenkaan mitään
tässä, niin pistetään ne vaikka tähän. Sitten pistetään tohon tollain. Hyvä. Tohon ne ei pysty pomppaan, niin jätetään se siihen tollain. Ja tää olikin vikkelä kaveri, tää tässä näin. Ai sä haluut olla valmis vai? Sä haluut, että mä ikinä lähden vai? Mä lähden silti. Sori vaan. Eli nyt se näyttää tolta. Se ei oo enää niin kaunis kuin se oli, mä huomaan. Koska nyt se on vähän suttusen näköinen, mutta... Ja nyt mulla on se kuokka kädessä. En mä ollut mihinkään menossa. Hämäsit mua senkin vilja. Nyt vois vihdoinkin ottaa tän tästä pois, kun sillä ei oo niinku mitään merkitystä. Hyvä. Hyvin tehty. Hyvin tehty. Nyt se on pois. Mä oon nyt sit valitettavasti en nyt näytä teille enempää kautta. Mä oon pelannut tässä jo melkein 2 tuntia. Pelkästään tehnyt tota peltoa. Mut nyt se on valmis. Nyt sinne ei tarvi palata. Tää oli nyt tämmönen peltojakso. Tuli lisää siemeniä. Eli sinne tarvii palata, koska me saatiin lisää siemeniä. Näin se homma luonnistuu. Mä jään tänne ottaa näitä irti maasta ja te saatte mennä jatkaa mitä ikinä teittekään. Mutta joka tapauksessa se oli päädis ja me nähdään sitten seuraavassa jaksossa satunnaisajan kuluttua. Nyt se on sitten tällä erää. Moro! Ai vitsi, mä en halua se edes katsoa, koska mä pelästyin. Ai, pyrkinä, voi vitsi, ai.